Marko Poppamieheltä moro! Tervetuloa kaikkien aikojen grillikesään. Tänään me näytetään teille, miten tehdään simppelisti loistava pulled pork. Tekemiseen tarvitaan muutamia välineitä ja totta kai mausteita sekä se Kassler-liha pala. Kaiken ensimmäisenä valmistellaan liha maustamiskuntoon. Otetaan siitä kovat rasvapaakut ja ylimääräiset kalvot päältä pois. Seuraavaksi tehdään lihan suolaus ja ensin sitä varten tietysti se suolaliemi. Tää on 2 kilon pala ja nyrkkisääntönä siihen halutaan injektoida suolalientä desi per kilo, eli me tarvitaan 2 desiä vettä. Suolaa noin 1 teelusikka per kilo, eli 2 kilon palaan laitetaan 2 teelusikallista suolaa. Sitten liemi sekoitetaan niin, että se suola on liuennut ja sen jälkeen marinaadiruiskulla injektoidaan se eri puolille tätä lihaa. Liha kannattaa laittaa tämmöiseen johonkin kulhoon injektoinnin ajaksi. Ei ole sitten tiskipöydät ja muut sitä lihanestettä täynnä. Injektoidaan eri puolille ja eri syvyyksiin tätä lihaa. Ja se näkee, että silloin se menee oikein, kun toi lihas vähän pullistuu, niin silloin se neste jää sinne sisälle. Nytten se voi laittaa sitten odottamaan savustuksen alkua. Hyvä on antaa ainakin tunti pari, että se suola pääsee siellä asettumaan. Tai vielä parempaan tulokseen pääset, kun annat olla sen yön ylitte. No niin, nyt on liha päässyt suolaantumaan aikansa ja tässä pikkasen sitä voi ensin taputella esimerkiksi tämmöisellä talouspaperilla tai vastaavalla, että on ne enimmät vedet siitä pinnasta pois. Valellaan ensin ihan kevyt sinappikerros tohon päälle ja sitten laitetaan siihen rupmauste. Sitten odotellaan hetki, että toi maustepinta vielä tuossa kostuu noista lihan ja sinapin mehuista. Sen jälkeen se laitetaankin sitten savustimeen. Alkuun savustetaan 3 tuntia matalalla 100-110 asteen lämpötilalla. Ja sitten siinä puolivälissä kypsennystä eli 1,5 tunnin kohdalla käännetään se toisinpäin. Ihan siitä syystä, että monissa savustimissa lämpö tulee enemmän yhdestä suunnasta, niin tällä se pysyy kosteana ja mehevänä ja kypsyy tasaisesti kummaltakin puolelta. No niin, nyt on 3 tuntia vähän päälle ollut savussa tuo Kassleri ja värin perusteella siinä rupeaa aika mukava savusuus olemaan. Nyt siirretään se tähän valurautapataan ja tehdään kypsennys loppuun sitten. Ihan pikkasen voidaan lämpöä nostaa, mutta ei liiaksi. Ja se on valmista sitten, kun se hajoaa kivasti haarukalla. No niin, nyt meidän on vihdoinkin tää Kassleri siinä vaiheessa, että se voidaan repiä pulled porkiksi. Se oli tosiaan vielä tuolla täällä padassa kannen alla niin noin 4 tuntia. Ja sen huomaa siitä, että se on valmista, kun siihen uppoo tikku tai haarukka tällä hyvin pehmeästi niin, että se melkein siitä ilman vastusta kokonaan sinne menee. Nyt se kannattaa tässä vaiheessa antaa ihan hetki, 0,5 tuntia levätä ja sen jälkeen sitten revitään ja maustetaan. Revi liha siellä padassa tai vuossa omien nesteidensä kanssa, vaikka 2 haarukkaa vetämällä palasiksi ja sekoita joukkoon omaa lempi barbecue-kastiketta. Tässä on 3 kovaa omaa suosikkiani, eli Smoky Hickory, Sweet Licorice ja Smoky Apple. Smoky Apple on tällä kertaa valinta ja tätä laitetaan noin 50% lihan painosta, eli kun tässä on 2 kiloa lihaa, niin 2 desiä, 0,5 pulloa.